Ska vi börja? Ja, och här är ruotsiksvedet. Varför inte? Eftersom... Jag tänkte att det är en jag är inte så bra på svenska. Men du måste inte vara bra, du kan still. Du kan prata svenska. Ja, men... All good. Nyt mä näytän oikeesti sieltä uutista lukia. Eli morjesta! Tällä videolla me tehdään Q&A-haaste, eli kysymys ja vastaus. Tällä videolla me tehdään Q&A, eli kysymys ja vastaus haaste. Me ollaan saatu me kysyttiin teiltä Instagram Stories. No sano sä se haasteet, niin mä voin selittää. Ja sit mä leikkaan sen. Joo. Aloitetaan! Ja nyt me pyritään vastaamaan niihin parhaamme mukaan. Tulossa on lipsahduksia ja paljon noloakin paljastu. Tulossa on paljon lipsahduksia ja nolojakin paljastuksia. Onko sulla, Mara, jotain salattavaa? Varoituksena sitten, me tehdään bloopers-video uudeksi vuodeksi. Okei. Okay. Niin tästäkin voidaan käyttää sillä. Mood. Kattokaa kameraa. N, Y, T, nyt. Morjesta! Oliko toi ihan hirveetä? No sä editoit se sitten. Mä teen taikoja. Niin. Ja miksi? Kävihän se, hei mennä, minuutti 15 sekuntia. Tehdään se joku. Tää on tää rumpushow. Tää on tämän päivän haaste. Otetaan se joku. Ykkakko. Morjesta. Mä en tykänny. Morjesta. Tällä kertaa haaste liittyy näihin syömäpuikkoihin. Eli kyseessä on... Syömispuikkohaaste. Ei oo. Mikä se oli? Syömäpuikko. Voi juma. Käännä se. Ei se ei mene. Ui, pitäis kattaa kai. Käännätkö? Joo! Nyt joulun kunniaks meillä on pari. Mä näytin just neljää. Noniin. Mä en sanoisin. Hei, okei, mut mä haluan sen glitterin. Sä voit ottaa sen. Sakset, teippiä ja sitten näitä tämmösiä. Oi, noi on ihania. Anteeksi, sullakin jo. Kerrankin minä. Joo, mä ymmärsin, mitä sä tarvitset. Okei. Sanotaan, että... Hienoa. Noin. Noniin, koira on saatu taltutettua. Ei oo saatu. Itse näytät vaan peppuun kameraa. Se ei oo hyvä kuvakulma. Tuus tähän nyt. Pitääkö mun kaivaa nyt jo nappua? Haluatko jotain syötävää? Istu. Noin. No, täh. No niin. Et laske alas, kun pysyt ylhäällä. Ai sä rupesit pyöriä. Hei. Nouse, kato. Voit sä siihenkin tulla. Oi, kuinka hieno loikka. No niin. Sitten istu. Istu. Pyöristä vähän tällä tavalla. Noin. Istu. Istu. Hyvä. Paikka. Hetkihän on paljon näitä hetkiä on paljon monta erilaista. Kun pääsin Broadway-musikaaliin. Niin. Suomessa tehtyä Broadway-musikaaliin. En mä Broadwaylla ollut. Ja sitten, millaiset joulukalenterit teillä on? Mulla ei oo vielä. Mut mä tiedän tässä on tarkkaan se, minkä mä haluan, ja sitä on vielä kaupassa. Paitsi hei, nuuskamuikku. Mutta mä kysyn, onko mä nuori. Onks nuuskamuikku ne teidän mielestä nuori? Mutta kun ei se oo. Mä vihaan tätä. Mä oikeesti hikoilen. What? Joo. Miks on noin sumee? Kappas! Halo! Hienosti. Ei pitäis kyseenalaistaa ittees, kun on näin hyvä. Anteeksi, mä nauroin. Sun pitää nyt näyttää siitä, että sä naurat. Ystäväni nopeasti pelasti tilanteen ja vetäs mut siihen oikeelle kaistaloon. Yksi semmonen tosinolo oli, kun me... Mä tiedän, mihin tää menee jo. Hei. Sori. Miten se loppu meni? Siis se menee just tolleen, we gotta dance, dance, have a good time, dance, dance, all night long, we gonna... Mutta mä laitoin sinne kyllä se jonku, mulla oli se joku... Dance, dance. Ja sitten... Tää on tosi olennaista sisällä. Ei tää olekaan. Mutta siis, ja sitten mä menin sinne...
Mä yritin kautta. Mulla on tosi paljon tietoa maan tiedosta, mutta... Niin siis olemme kiertäneet tosi paljon Suomea ja Maran pitää melkeinpä aina kysyä, että niin missäs me nyt ollaan tällä kartalla? Ei se liity karttoihin! Hyvin sano. Kiitos, kiitos. Ken leikkiin ryhtyy, se leikin kestäkö? Niin se ajaa. Toi on nyt taas ajastin. Ajan ei kun se on ajastimella, sen pitää olla. Koska ajan loppuun se hälytys. Okei. Okei, no niin. Arvasin sä tossa mun viimeisestä linkistä. Ei! Hiljaa! Mutta pitäisikö mun ottaa toi uusiksi, kun sä, me puhuttiin ihan samaan aikaan, kun mä kysyin sen joulun. Joo, okei. Okay. Seuraavana meillä olisi vuorossa. Mä kaivan täältä sellaista siemenjuttua. Ennen kuin mä tunnin. Haaste, jossa yritämme löytää mantelin vuorosta käyttämättä ollenkaan käsiä. Saako käyttää jalkoja? Ei. Niin me voitais laulaa karaokea siellä sun kanssa. Jos me tiedätkö, mä tajusin, että me ei ole koskaan laulettu mitään yhdessä. Anteeksi. Mutta tää nyt oli vaan seuraava asia, missä me tullaan luultavasti olemaan yhdessä. Mä aion nyt kertoa Helmille, että mitä mä teen huomenna, niin testataan sitten, että millainen reaktio tulee. Huomenna, vaikka onkin erilainen päivä, niin mä... Eikö sun pitää kuunnella nyt? Hei. Juu. Annatko pusu? Hän ei nyt anna minulle pusu. Anto hän. Oot mulla hyvä käydä. Mä tässä... Noni, siinä oli kysymyksiä. Noni. Noni! Kiitos kun katsoit videon. Tykkää ja laita tonne tötötötötö. Ja sitten mä avaan tälleen. Heippa! Noin. Hyvä. Sulla on ihan himona editoitavaa. Tän kertainen haaste oli tässä. Ensi maanantaina jatketaan sit... Jatkaako joku tosta vai klausaako ihan loppuun? Mä voin sanoa... No mä voin sanoa ton, niin sano sä ne, mitä sä osaat kaikista parhaiten. Mara ei osaa sanoa tykkää, kommentoi, subscribe. No osaan mä, mutta se on nyt niin jäänyt tolle jassuun, jos mä harjoittaisin. Mitä mun piti sanoa? Kiitoksia. Okei. Okay. Mä en... Laitaks mä vaan täältä ylhäältä? Joo. Hei! Ja, tai me voi ottaa kaikkien hei. Noniin. Tota noin niin. Ensi viikolla. Anteeks mä naurasin siihen päivältä uusi. Hei! Ei mä voi ottaa kaikkien hei. Noniin. Mä oon tosi paljon kuin täällä. Sulla on kauhean pyhä niin siellä, on. Niin kuin näin. Niin on! Ja mäkin oon näin. Tällainen koulu. Niin kaverikuva! Ei ole vaan aloittaa. Sun pipi aloittaa. Joo, niin piti. Niin. Mitäs sitten? Hyvää uutta vuotta. Joo. Jos mä tyyliin sanon, että me ei olla viikkoakaan pois täältä. Mä teet kukaan tätä. Miten? Mä teet klappia. Kiitos kun oot ollut koko vuoden meidän matkassa mukana. Mä tajunnut, että mä aloitettiin alusta. Kiitos kun oot ollut meidän mukana koko vuoden ja katsonut meidän videoita. Tää on ollut todella hauskaa. Me ollaan saatu tehdä vaikka mitä kivoja haasteita, syödä vaikka minkälaisia ruokia ja lukea vaikka minkälaisia kommentteja, mitä te olette tonne meille laittanut, joten kiitos niistä. Tää vuosi alkaa olemaan pulkassa. Ja ensi vuonna meiltä tulee myös lisää hauskaa tubehaasteita. Joten pysykää mukana. Just näin. Hyvää uutta vuotta. Moi moi, nää maanantaina. Enää kun mä huulen aina perään, niin kun toi kamera lähtee senkin pakoon.